Yömyöhä, kuu valaisemaan, aamun jälleen koittaessa, kesä, menetetty aika, ikuisuuden hämärää, kukoistuskausi lopussa, nuoruus hukkuu ajan hiekkaan, niellen haaveet ja suunnitelmat, uusi päivä valollaan. Pois huuhtoo, kesän viimeinen yö, elokuun kuutamo, puhuri kylmettävä jo nousemassa taivaan rannoilla. Vielä viimeinen yö, viimeinen tunnelma, lopullinen rakkaus kaikkeen, rakkaus maailmaani, rakkaus ja raiskaus. Tulevaisuuden majakat. Kuka näkisi majakan? Kuin kulkuri majapaikan. Pieninä vihjeinä siellä ja täällä. Majakka, muako ohjeistat. Majakka, majakka. Tulevaisuuden telakka. Pelon ja vihan maailma, jossain kaukana, tärisee vihasta, jonka ainoan syyn kylvi pelko. Vihan pelto, pelon pelto, varjon kuihtuva taimisto. Vihan varjo, pelon varjo, tukahduttaa maan. Voi, maailmassa kaukana. Olen jo matkalla. Hetkisen vielä suonet, sanat viimeiset, oven pielessä. Varoitukset viimeiset, perään huutaen. Ajaen madellen, surujen katua, elämäsi laidoilla, niin lähellä. Surujen katu, keskustoissa, syrjäkylillä, jatkuu maan ääriin. Lähden mailtani pitkin surujen katua, elämäsi laidoilla. Tavoittamattomissa. Pitkin valtatietä kaupunkiin, kerrostalojen katveeseen, betonin saartamaksi, rikkinäisiin haaveisiin, parvekkeella tupakoiden, kulkijoita katsellen, uusi elämäni, kylmä kuin betoni. Entinen kuolee aina uudelleen, syvemmälle unholaan vajoten. Tyhjä kämppä ahdistaa, sen varjot seinillä vahvistaa. On taaskin pitkä ilta, sekunttikin kuin silta. Sammunut kynttilän vakan alla, nykyelon heikoilla jäillä. Päiväni pulloina palautan. Tärkeintä pysyä mukana. Selkien takaa näkökulmat, maailman ikkunana. Kyynärpäällä paikkaa vaihdat. Vapaa on sana, eikä kukaan kuuntele. Kun kurkku suorana, oikeus kaikille. Kadulla katseet katalat, jokun ennen tuntemani morjestaa. Varjojen mies hälle vastaa. Pari sanaa kohteliasta ja vavisten pois, vain varjo entisestä.
kohtauksesta, edellisestä. Murtuneena ja uupuneena, piilopaikkaan pehmeään, kemialliseen uneen sikeään. Hullu, vaivihkainen havainnoitsija, lähde yön harniska ylläsi. Lähden heti ja säästyn. Epäonnistumiseen tuomittu, katse maahan suunnattu. Vanhat maisemat, joista aika pessyt pois tunnelman, sielun, minun perspektiivistäni siis. En kuulu enää maisemaan. Aika on koittanut uudelle nuorisolle. Entisten aikojen tunnelmat eivät palaa. Jokin on muuttunut. Totuus paljasti kasvonsa. Maailmani kohtasin silmästä silmään. Ihminen minussa kuoli. Vain hirviö jäljellä. Enää tyhjyys elää. Jumala minussa kuoli pois. Saatana minussa kuoli pois. Mitä enää jäljellä? Kuolema minussa liian syvällä. En kestä enää. Kuolemaan tuomittu heti syntyessään. Joka päivä, teloituspäivä, aina siirtynyt. Kohtalo armahtaa päivän kerrallaan. Tarpeettoman julma rangaistusmuoto. Vaiettu sana tuskin lohduttaa. Vaiettu mies tuskin armahtaa, sanat epätotta harhaa, tuottavat pahaa karmaa. Sitä jos puhuu, on jo myöhäistä, sehän sujuu, on inhimillistä. Kaikkeuden toiveet täyttyvät kaikessa, rakennan katokseni, siitä ei pidetä. Pitävät enemmän pilvenpiirtäjistä. Sairaus vaanii, sairaus yhteinen, immuni viimeinen, oikeuttansa vaatii. Lopettakaa, lopettakaa joo! Ääni korkeuksista hälle vastaa. Kidutuksenne loppuu tuskin, tuskanne loppuu tuskin. Jo vain, mitä vain, enemmän. Veteen piirretty raja pärskyy laineeksi. Kunnes kohtaa rannan, kunnes kohtaa tai unohtaa. Ulkopuolinen maailmassa, muiden joukossa, menneisyys, jossa onni sijaitsi, vallitsi, vanhoina aikoina, menneisyyden tuulessa, loputtomilla, vanhoilla tavoilla. Vuosia sitten iltapäivällä laitoin tulen uuniin. Ja asetuin levolle. Katselen liekkejä uunin sulurausta. Jokin suosikki levyistäni soi taustalla. Olenko koskaan ollut onnellisempi? Kasvot, joiden kanssa vartuin, ovat hävinneet entisiltä kadunkulmilta. Tilalla uusia, tuntemattomia. Epätodellisen nuoria, kasvoja mielenkiinnottomia.
ei juomani maistu enää samalta kuin kesätuoden loputtua. Elokuun helteillä nauttimani viini, joka sittemmin on saanut minut vain oksentamaan. Kaikki on ajan hiekkaan hukkunutta, jäljellä vain sumea muisto, ajan vääristämä. Ei enää yhteyttä maailmaan, olen kadottanut maailman. Syystuuli viiltävä, alla puiden lehtien, maahan ripottaa rippeet tunteiden. Kesä pitkä, jäisyyksien takana, maa valkea, jälleen kerran. Viima viiltävä, läpi ihmiskuorien, repii kaiken, irti saa. On käymässä myöhäksi, pakkanen valtaamaan, kaupat maailmojen. Auki pyhäisin, minne menisin, mistä tietäisin. Kolmen putiikki, osakeyhtiö, vapahtajako uniikki, muistilehtiö. Tulee uniini, leviää kuin lupiini, maasta veistettyjen, aivopestyjen. Toteutan unelmaa, mutta se ei ole enää omaa unelmani. Ehkä surkeutta on betonilokerossa kärsivän unelma. Ei enää omaani, mutta sen toteutan. Vain siksi, ettei unelman oikea omistaja voi sitä toteuttaa. Vain muisto menneestä. Onko menneisyys todellinen? Oliko entisiä aikoja olemassakaan? Onko aika minua huijannut? Jatkumo, aikojen hautumo.